Mä oon Heli Väliharju, LPR-arkkitehtien toimitusjohtaja. LPR-arkkitehdit on jo yli 50-vuotias arkkitehtitoimisto Turusta ja meillä on tällä hetkellä semmoinen 20 työntekijää. Me ollaan aina keskitytty korjausrakentamiseen, mutta itse asiassa tietomallintaminen me aloitettiin uudisrakennuskohteesta, milloin meillä oli vuosituhannen vaihteessa oli Helsingin musiikkitalo. Se oli aikoinaan Senaatin tietomallintamisen pilottihanke. Et muuten meidän kädenjälki on enemmän näissä vaativissa peruskorjauskohteissa, arvokohteissa. Ja sitten vielä erityisosaamisalue meillä on teatterit, museot, kirjastot, kirkot, joita korjauksia on tehty lukuisia. Yhteistyö NT Finlandin kanssa alkoi jo 90-luvun alussa, milloin me hankittiin meidän ensimmäiset AutoCAD-lisenssit. Ja sen jälkeen on yhteistyö jatkunut ja ollaan aina Autodeskin tuoteperhettä laajennettu. Ja sen lisäksi me ollaan hyödynnetty koulutuksia, eli vahvistettu meidän henkilöstöosaamista. Mä olen Mikael Sivun, mä oon työssä LPR-arkkitehdillä BIM-asiantuntijana ja arkkitehtisuunnittelijana. Käytämme Revitia Enscapea päivittäisessä työssä, joka mahdollistaa tarkat ja yksityiskohtaiset rakennusmallit. Peruskorjaushankkeessa käytämme paljon pistepilviä suunnittelussa ja 360 kuvattua materiaalia, mitä tarkastellaan ReCAPilla. Revitin avulla suunnittelijat voivat työskennellä samassa projektissa reaaliaikaisesti. Ohjelma mahdollistaa muutosten hallinta tehokkaasti, kun muutokset päivittyvät automaattisesti kaikkiin näkymiin ja dokumentteihin. Ja suojelussa kohteissa puolestaan saadaan hallittua arvokkaita ja suojeltua osia. Ohjelmistot ovat apuna myös rakennusvaiheiden hallinnassa. Peruskorjaushankkeessa saadaan rakenneosat helposti hallittua olemassa oleviin, purettaviin ja uusiin rakenneosiin. Suojeluissa kohteissa puolestaan saadaan hallittua arvokkaita ja suojeltua osia. Autodeskin ohjelmistot on helposti käyttöönotettavissa ja yhteensovitettavissa. Ne tukee monia eri tiedostoformaatteja, joita pystytään suunnittelutyössä hyödyntämään. NT Finlandit ollaan aina saatu nopeasti apua, kun on tarvittu, niin sähköpostitse kuin puhelimitsekin. Ja sen lisäksi koulutukset, mitä on käytetty, niin niistä ollaan saatu tosi hyvää positiivista palautetta. Ehdottomasti voidaan suositella NT Finlandia ja Autodeskin ohjelmistoja. Sieltä saa asiantuntevaa palvelua meidän asiantuntijoille. Puhutaan samaa kieltä.